Tampere nääs. Tiina, Oona, Onni on paikan pää. Se on moro, kato kaljupää. Siinä on syy, miksi me ollaan täällä. Paijamies, veli, pomo, tuomari, lapsi. Paljon taitoa, enemmän kuin 2. Ei vaikutusvalta hukkaan mee, vaan kaikkensa tekee kaikkien eteen. Jos isi ei jotain nuorten juttu tajuu, niin onneksi on me. Me voidaan tulla apuun. Koulutus koko jutun lähtökohta on, siihen hän aikoo panostaa paljon. Uusi muuttuva Tampere nääs. Sä tiedät nyt ketä äänestää, miss häntä heiluu. Siellä tapahtuu aina kun oravat huoneeseen astuu. Uusi muuttuva Tampere nääs. Sä tiedät nyt ketä äänestää, miss Kaljukiiltä ei se Kekkonen oo. Nyt uusia tekijöitä valtuustoon. Jokaisella lapsella oikeus on harrastaa, tehdä sitä mitä kovasti rakastaa. Vähän niinku mä korista pelaan, jos sen vois, en tiedä mitä kelaa. Myös mummilla ja vaarilla pitää olla huvi. Jumppakerho, bingo tai vaikka valokuvi. Hei stop, ei meitä tähän pakotettu oo, vaan meidän rento faija kuuluu parhaimmistoon. Uusi muuttuva Tampere nääs. Sä tiedät nyt ketä äänestää, miss häntä heiluu. Siellä tapahtuu aina kun oravat huoneeseen astuu. Uusi muuttuva Tampere nääs. Sä tiedät nyt ketä äänestää, miss Kaljukiiltä ei se Kekkonen oo. Nyt uusia tekijöitä valtuustoon. Se on moro. Huomisen manse nyt lähtee rullaa, mikä vaan hanke. Tekijä astuu huoneeseen sisään, ottaa homma haltuun. Ei pysäytä mikään, ei pelkää haasteita ottaa vastaan. Näitä on businessmies, mahiksia ainoastaan. Suunnitelma, toiminta, toteutus hyvä. Tehdään Manseesta maailman paras kylä. Uusi muuttuva Tampere nääs. Sä tiedät nyt ketä äänestää. Uusi muuttuva Tampere nääs. Sä tiedät nyt ketä äänestää, miss häntä heiluu. Siellä tapahtuu aina kun oravat huoneeseen astuu. Uusi muuttuva Tampere nääs. Sä tiedät nyt ketä äänestää, miss Kaljukiiltä ei se Kekkonen oo. Nyt uusia tekijöitä valtuustoon.